Tervepä terve, täällä Codersin Miikka ja tässä sulle 6 kätevää pikanappia etenkin Windowsin käyttämiseen. Ensimmäisenä Ctrl T. Ja tämä on etenkin selaimessa hyvin hyödyllinen, koska tällä pikanapilla saat avattua itsellesi uuden välilehden tarvittaessa. Mutta sen käänteispikanappi, mitä moni ei tiedä, on Ctrl Shift T. Tämän avulla saat avattua edellisen suljetun välilehden, eli jos vahingossa meni välilehti tai jopa kokonainen selaimen ikkuna kiinni, Ctrl-Shift-T ja se tulee takaisin. Toisena, moni varmasti tietääkin pikanapin Ctrl-V liittämiselle, mutta tiesitkö, että jos painat Ctrl-Shift-V, se on liitä ilman muotoiluja. Eli jos sinä esimerkiksi kopioit jotain tekstiä, vaikka jostain Word-tiedostosta, niin sinä saat tällä tavalla kaikki ne fontit ja lihavoinnit ja muut tämmöiset mahdolliset metatiedot siitä tekstistä kokonaan pois. Tämä löytyy myös yleensä hiiren oikean napin takaa liitä pelkkä teksti -ominaisuuden kautta, mutta Ctrl-Shift-V toimii etenkin myös vaikka selaimessa tai vaikka nettisivuille sisältöä kopioidessa aivan mainiosti. Kolmantena kätevä tämmöinen pikakäynnistys, pikanappi Windowsin, eli Windows-nappi ja numero 1:stä sinne 0:aan asti. Ja se aina avaa sitten sen ohjelman, mikä sinulla on vaikka ensimmäisenä täällä sinun alhaalla olevassa taskbarissa. Eli jos siellä on ensimmäisenä vaikka Chrome-selain, painat vain Windows-nappia ja 1:stä, niin se avaa sen ensimmäisen ohjelman. Ja tämän pohjalta voit vaikka järjestellä itsellesi, mihinkä järjestykseen haluat niitä nappeja, ja aina koneen auetessa sitten Windows-nappi pohjaa ja 1, 2, 5, 4. Nyt aukesi just ne ohjelmat, mitä tarvitsen tähän. Sitten olisi tämä somettajien lemppari, mitä en itsekään pitkään tiennyt Windowsissa olevan, Windows-nappi ja piste. Tällä saat avattua näytölle aukeavan emoji-näppiksen, eli erillinen näppäimistö, josta voit sitten ihan klikkaamalla vaikka sitten Wordiin, somepäivitykseen tai minne tahansa sitten valita jonkun kiva emojin sinne mukaan. Ei tarvitse pelkästään mennä kaksospisteellä ja sululla niin kuin minun nuoruudessa tehtiin. Sitten vähän tämmöinen nörtimpi pikanappi, mutta sitä mukavampi niille nörteille, joille tästä on iloa. Windows, Shift, Control ja Berta. En edes tiedä, mistä tämä on lyhenne, mutta tällä pikanapilla Windows-tietokone nollaa ja resettaa näytöohjaimen ajurit. Eli jos on mitään outoa jossain sivuilla, jos klikkaukset menee ikkunasta läpi, joku taustakuva ei asetu kunnolla, sinulla on jäänyt ruudulle joku haamuvalikko, tällä pikanapilla saat sitten nollattua näytöohjaimen ajurit, jos sulla on monta näyttöä. Se nollaa ensin jokaisen näytön yksi kerrallaan, että nämä näytöt löytyy, ja sitten vielä kerran käyttää kaikki pimmeänä, ja sitten toimii kaikki. On nimittäin kätevä, kun Windowsia yleensä joudut käynnistämään kokonaan uudelle, että mä en saa tehtyä. Sille on myös pikanappi. Ole hyvä. Ja sitten viimeisenä, ehkä myös vähäisimpänä ja ehkä tunnetuimpana, mutta sanotaan, Alt ja F4. Eli tämä nappiyhdistelmä onkin tunnettu siitä, että Alt F4-yhdistelmällä voit sammuttaa avoinna olevan ohjelman, olisi sitten joku peli tai ihan Office, mikä tahansa sovellus, niin se mikä sinulla on aktiivisena sammuu. Ja mitä moni ei tiedä, että jos olet työpöydällä ja painat Alt F4, niin sinä voit sammuttaa tietokoneen. Eli jos on vaikka jostain syystä hiirellä klikkailun kanssa ongelmaa tai muuta vikatilannetta, niin sitten Alt F4 saat auki tämän valikon Windowsilta, että ai sammuttaa hallut, haluatko sammuttaa käynnistä uudelleen vai pistää lepotillaan. Siihenkin pääsee sitten ihan nappiyhdistelmällä kiinni. Tässä nytten 6 kätevää pikanappia Windowsiin niille, joille tästä on iloa. Hyvä, jos on iloa. Näittehän mielellään myös lisää, ja ilman muuta, jos sulla on jotain omia lemppareita, pistä tuohon kommentteihin alas sitten myös muille tiedoksi, että mitä eikä muuta sitä on, koska nämä on yllättävän käteviä, jos oppii aina yhdenkin pikanapin vaikka vuodessa, niin siitä on aina iloa. Se voi auttaa arkea kummasti. Oma suosikki vaikka on ollut ylivoimaisesti tämä Ctrl-T, Ctrl-Shift-T välilehtikikkailu. On nimittäin monta kadonnutta välilehteä pelastanut tämä. Pysykää digitaalisina ja nähdään sitten ensi kerralla. Moro!